mitä minun silmäni näkevätkään. Voi onnen päivää. Ette ikinä arvaa, mitä täällä tapahtuu. Oi, oi kultarakas. Onko siellä pikkunen? Onko siellä meillä pikku? Ei! Eikä! Ihanaa. Piti kääriytyä, kun täällä on hyttysiä. Ei, se on päässyt tänne aidan toiselle puolelle. Hei! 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 No niin. Hei, kuka sinä olet? Jälkeisiä ei näy. Hei, kuka sinä olet? Kuka sinä olet? Äiti meni tonne juomaan. Voi kukka on poikinut. Ja täällä on pieni mikä? Pieni lehmä. Pieni lehmä vasikkaa. Voi kultarakas. Ihanaa. Ihanaa. Näyttääkö vähän siltä, että onko imetty? En tiedä. Voikukan vasikka, yrtti orvokki, niin minä ajattelin. Voi suoraukkaa, ootko se saanut imetettyä sen? Sä oot ihan kurassa. No? Pitääkö teidät ottaa navetalle? Hei, oletko sä kunnossa? Pitääkö teidät ottaa navetalle? Ainakin mä avaan nyt uuden laitumen. Kyllä se täytyy varmaan viedä navetalle. Otetaan nyt nää ensin syömään uutta ruohoa. Onko se vähän pökerryksissä? Siinä on sun pikkunen. Tule tänne. Tule. No niin. Hienosti hoitaa. Moi. Hyvä. Hyvä. Niin.
miten sä oot saanut itsesi noin rikas voimakka? Mäkin alkaa vähän utare käyttää. Aika pian käy. Yrtti Orvokki. Tässä videossa ei paljon sanoja tarvita. Ja taas kerran tuli todistetuksi se, että kun mä oon ihan maani myynyt ja väsynyt ja musta tuntuu, että mä en jaksa enää. Niin Herra antoi, Herra otti. Taas oli kiva yllätys navetalla. Joskus on paha yllätys, joskus on kiva yllätys. Mutta hyväksi tämä kaikki kääntyy.